Ylioppilastehtävä 15 syksyltä 15. Piirretään kolmio, jonka kahden sivun pituudet ovat CA ja CP. Tehdään se geometriaosuudessa. Piirretään kolmio polygonityökalulla, jahka se tuosta käynnistyy. Kolme pistettä A, B ja C. Sitten piirretään kulman puolittaja tuon pisteeseen C. A, C ja B. Merkitään tuo leikkauspiste D tuolla. Ja sen jälkeen otetaan laskukonepuoli ja lasketaan etäisyydet. Keuhkoperällä on kiva laskea etäisyydet, koska me voidaan suoraan piirtää tuohon jana. A, A, C. Kertaa C, B. Siinä on jana C, A, C pituus kertuna jana C, B pituudella. Vähennetään siitä ne toiset, mitä piti tehtävässä antaa. A, D kertaa D, B. Siitä näytti tulevan 9.1. Ja tämä vähennetään etäisyydestä CD, K miinus DC. Ja nolla. Ja vaikka pyöritellään tuossa, niin nollana se pysyy. Tämä on nyt hauska osoitus siitä, että tehtävä toimii. Nopeita tehty ja sitten ei mitään muuta kuin laskemaan tarkasti, että miten se tehdään. Helppo nakki sekin.